tässä ohjelmassa on Jenni Vartiaisen Missä muruseni on. Tälle joukkueelle ihan itse sovitettu versio ja siinä on mukana myös Jenni Vartiaisen ääni. Tämä joukkue harjoittelee useamman kerran päivässä, useampana päivänä viikossa ja harjoitustunteja kertyy yli 20. Upea hyppy tähän alkuun. Kun puhuimme niistä käsiliikkeestä ja yhdenaikaisuudesta, niin tämä ohjelma on kyllä hiottu niin samaan nuottiin. Tässä itsekin eläytyy, niin nämä nostot ovat kyllä tällä joukkueella todella vaikeat ja suuri riski joka kerta. Noin. Tämän joukkueen vahvuus on se, että kaikilla osa-alueilla he pystyvät tekemään näitä vaikeimpia osia. Kaikki on mennyt todella hyvin tähän asti. Ja tässä mielenkiintoinen nosto. Semmoinen fiilis, että tytöt antavat kaikkensa. Mutta vielä on tulossa lopun erittäin vaikea nosto. Sellaista ei ole ennen kyllä tässä lajissa nähty. Ja tästä se lähtee. Tuuliviiri pyörähtää tässä lopussa. Aivan uskomaton. Olemme kyllä nyt todistamassa ihan mieletöntä suoritusta. Hienoa Olarin voimittelijat ja Anni